Sosiaalidemokraattien puheenjohtaja Jutta Urpilainen esiintyi tänään nöyränä puoluevaltuustonsa edessä ja vetosi joukkuepelin puolesta. Mielipidekyselyissä Urpilainen kärsii luottamuspulasta sekä suuren yleisön että omiensa keskuudessa. Demarien energiapolitiikkaa moittineita teollisuusliittoja Urpilainen hyvitteli vaatimalla teollisuuden sähköveron poistoa. SDP:n ydinvoimalinja on silti yhä lähempänä hallitusta kuin teollisuutta. SDP:n puoluevaltuusto kokoontui tänään poikkeuksellisesti Etelä-Pohjanmaan sydänmailla Seinäjoella. Uskottavuus- ja kannatusgallupeissa surkeasti menestynyt puheenjohtaja Jutta Urpilainen myönsi puolueväelle, että paremminkin voisi mennä. Olen edessänne tänään nöyrin mielin. Siperia opettaa. Markkinamiesten galluppien mukaan allekirjoittanut olisi lentänyt Jalliksenne ohjelmasta jo paljon ennen Jetroa, BP-talosta puhumattakaan.